päälle sai kasattua nämä rakennustelineet ja näiden varasta olisi nyt sitten tarkoitus tuossa kun sai tuon menneen talven ja kevään aikana rauhassa miettiä näitä saunarakennuksen värejä, niin se vihreä onkin nyt muuttunut tähän okrankeltaiseen. Sen alkuperäisen suunnitelman mukaan näiden ikkunanpielien ja ovien pielien ja sitten noiden päätyotsalautujen piti tulla samalle vihreällä, mutta se tummahko vihreä alkoi tuntumaan turhankin synkältä tähän, kun tuo runkokin on tuommoinen tumma, niin tässä kun näitä katteli hetken aikaa näitä puuvärisiä piililautuja, niin alkoi tuntumaan siltä, että tuo voisi olla tuo keltainen hyvä väri, kun se on siinä vanhan saunarakennuksen ovessakin ja samaten myös tuossa päärakennuksen julkisivussa. Ja yleensäkin on itse sitä mieltä, että etenkin tämmöisessä vanhassa pihapiirissä väriä saa kyllä ollakin, että nykyään kaikki tahtoo olla niin semmoista hajutonta ja mautonta, että on harmaan sävyjä ja valkoista ja jotain mustaa ja ehkä jotain vähän sinisen sävyjä. Toki kaikki saa nyt tietenkin maalata ihan sellaisilla väreillä, kun itse tykkää, että ei siinä kannata alkaa kuuntelemaan muiden sanomisia, että jos jostakin tykkää, niin antaa mennä vaan, jos siihen ei muuten mitään kaavallisia esteitä ole tai muuta tämmöistä ongelmaa. Nyt kun on taas kevät ja kesä tuonut mukanaan tuon istutuskauden, niin täytyyhän sitä täälläkin vähän jotain pientä koittaa pistää, että nuot kyllä jäi nyt pahemman kerran kaikki esikasvatukset tehtyä, että ei tässä oikein kummempia varmaan tälle kesälle tuu, mutta kyllä jotain pientä tarvii koittaa. Tänne tuli nyt muun muassa istutettua tuommoisia vähän vanhempia kiinankurkun siemeniä, että niitä on täällä ollut ja yhtenä kesänä teki aika hyvän sadonkin, vaikka se oli tällainen suoraan niin kuin kasvihuoneeseen kylvetty, mutta katsotaan miten sen kanssa käy. Viime kesä oli ainakin tosi surkea. Tuossa on kyllä sitten vanhemmilla jonkun verran noita esikasvatettuja taimia, niin sieltä tulee varmaan sitten jotakin otettua, että tomaattia ja avomaakurkkua ja kesäkurpitsaa. Siemenestä tänne tulee nyt sitten parsakaalia. Sekin olisi vaatinut esikasvatusta tuossa huhti-toukokuussa, mutta oikeastaan se nyt pääsi unohtumaan, että se oli ihan tarkoitus pistää kyllä, mutta heitetään se tänne kasvihuoneeseen ja katsotaan kuinka siinä käy. Sitten laitettiin kylvöön myös vähän pinaattia ja basilikaa. Vaikka itse tykkäänkin vähän semmoista luonnollisemmasta pihapiiristä, ettei ole mitään semmoista huoliteltua nurmikkoa ja kaikki on vähän niin kuin tip-top, niin tykkään silti, että reitit on avoinna ja sitten kaikkien puitten ja istutusten ympäriltä olisi ruohomatalaa, että niitä pääsee sitten perkaamaan ja keräämään myös satoa. Onhan sitä nyt sitten kuitenkin pikkuhiljaa kertynyt tännekin aika paljon aluetta, jonka haluaa pitää siistinä ja lyhyenä. Mutta tämä Makitan pikkuakkukone noilla 6 amperitunnin akuilla ajaa kyllä edelleen asiansa, että siinä ei paljon akkujen varaustilaa laske, kun tämän koko pihan ajaa. Tänä kesänä on tullut asennettua myös tämmöisiä hyttysansoja. Ja niin kuin jo edellisellä videolla suunnittelinkin, niin tässä tuli nyt vihreytettua työn alle tämä maaperä, joka on tässä päärakennuksen päädyn alla, kalliokielekkien päällä. Siinä kasvoi paljon semmoista syreeniä, niin ne tuli leikattua ja sitten nyt tarvii nämä juurakot repiä pois ja tutkia vähän tätä maaperää.
Aika paljonhan tässä juurakkoa kyllä on, kun tämä on saanut tässä villiintyä ihan vuosikaudet, ellei vuosikymmenet, niin se on ihan tänne joka koloon kyllä tunkeutunut, mutta kyllä se sieltä kumminkin sitten myös helposti lähtee pois. Mutta ei tämä kyllä oikein muuta vaadi kuin vähän mustaa multaa ja lannotusta, niin eiköhän siihen saada pienet istutukset kyllä aikaiseksi. Tämän kesän projekteihin kuuluu nyt sitten myös vihdoin tämä talon nurkista löytyneen Tunturi ponipohjapyörän tämmöinen käyttökunnostus tai sanoisiko, että konservointi. Eli ajatuksena on säilyttää tämä alkuperäinen ulkoasu, mutta tehdä sitten muilta osin perusteellinen huolto ja vaihtaa tarvittaessa rikkinäisiä osia. Tuossa jo vähän aiemmin tuli avattua tuo takapyörän napa ja huolettua laakerit ja sitten kiristeltyä pinnat, kun ne oli aika lailla kaikki löysässä. Siinä sitten kattelin myös tuo pyörän kampio joka vinossa, että sillä on varmaan kaaduttu aika pahasti aikanaan ja sitä oli ehkä sitten koitettu suoristaakin, mutta sehän sitten meikäläisen jalan alla katkesi, niin piti hommata uusi kampio. Nyt on sitten tämän kammen laakereittenkin huolto edessä. Mutta se on nyt toisaalta sitten hyvä, että tulee kerralla tehtyä kaikki kunnolla. Tuossa sitten ihan paikallisesta pyöräliikkeestä löytyy onneksi tuo korvaava kampi, että se oli ihan mukava homma, ettei tarvinnut alkaa mitenkään NS-sokkona verkkokaupasta tilailemaan, kun ei ole sitten ihan 100% varmuutta, että istuuko se nyt tuohon, mutta pääsi ihan paikan päällä mallailemaan ja vertailemaan, niin tämän pitäisi olla nyt aika likistä alkuperäistä. Tulipa siinä ostettua myös vähän irtopinnoja, kun tuohon etuvanteeseen pitäisi ainakin yksi pinna uusia, kun se on mennyt poikki ja tai siinä olla ehkä joku toinenkin semmoinen, että täytyy siinä sitten kiristysvaiheessa katsoa, että mikä on tilanne. Ja sitten tietenkin alkuperäiset polkimet takaisin paikoille, nyt kun on tuo kampi asennettuna. Renkaista tästä ei tarvitse lähteä vaihtamaan uuteen kuin tuo takapyörän sisärengas, että kaikki muut oli ihan ehjää ja takana, vai oliko se edessä, niin on ihan Nokian tuo vanha ulkorengas. Rungolle ja lokasuville tuli sitten tehtyä vaan semmoinen aika perusteellinen puhdistus ja sitten sen jälkeen suojaava vahakierros päälle. Kanavan vanhat katselijat varmaan muistaa tämän toisen maakellarista löytyneen polkupyörän. Tässä oli tämä klassinen Soliferin Dynamo, se on täysin jumahtanut, mutta sitten oli myös semmoinen komea Soliferin etulyhty. Se ei ole niin vanha, että se olisi ollut tähän ripustettuna, mutta se oli semmoinen vähän modernimpi kiinnitys. Elikkäs tämän näköinen etulyhty. Siinä näkyy tuo Solifer. Ja tässähän on myös pitkät ja lyhyet, eli täältä sitten alapuolelta saa napsautettua. Tämä tuli avattua ja sitten puhdistettua sieltä ne kaikki kosketuspinnat pienen hiomapaperin ja PD40 kanssa. Tässä ohjaustangon korkeussäädössä on nyt vielä jumi, että pitää sitä vielä vähän koittaa saada heräteltyä tuolla VD40 ja sitten saisi sitä vielä pikkusen nostettua, niin uskaltaisi lähteä vaikka vähän pidemmällekin pyörälenkille tämän kanssa. Koska pitäähän täällä nyt ehdottomasti joku pieni kesäreissu tehdä ja katsoa, että kuinka se rullailee. Kirsikat on tänä vuonna kukkinut tosi komeasti ja jonkun verran pölyttäjiäkin ollut liikkeellä, että saapa nähdä sitten millainen sato niistä tänä vuonna olisi tulossa.
Kaupunkilaiskissa Ragnarillakin on ollut nyt paljon ihmeteltävää, kun on päässyt pidemmäksi aikaa tänne maaseudun rauhaan rauhoittumaan. Ja saunallakin ollaan käyty vähän ihmettelemässä ja haistelemassa, mutta taitaa olla niin, että Ragnar on enemmän sähkösaunakissoja. Mutta se hänelle sallittakoon. Tuossa tuli vanhempien nurkista lohkottua semmoisia vähän isompia kivenmurkuilta pienemmiksi paloiksi. Ja niistä olisi tarkoitus lähteä nyt sitten kyhäämään tähän saunaan vähän nätimmät portaat. Tässä jälleen kerran tämän tontin logistiikkapuoli tuottaa vähän ongelmia, mutta pikkuhiljaa nokkakärryjen avulla nuo kivet kyllä kulkeutuu tuon työmaalle asti. Ja sitten ei muuta kuin hieromaan kiviä paikoille ja katsomaan, että miten ne sitten istuu toisiinsa. No nyt on kyllä ihan pakko myöntää, että visio oli vähän jotain muuta. Ei näillä rapuilla nyt mitään kauneuspisteitä ainakaan saada, mutta ehkä tässä täytyy nyt ensinnäkin kaivaa tuota maata ja pistää siihen vähän jotain sepeliä pohjalle ja suoristaa tuo sillä lailla ja sitten lähtee näistä kivistä puljailemaan, että miten ne sitten parhaiten istuu. Josko ne tässä toistaiseksi palvelisi, täytyy vähän jalostaa tätä ideaa tästä vielä. Ne vois ne kivetkin olla hiukan niinku leveämmät, parikymmentä senttiä, että ehkä pitää lohkoa kiviä sitten vielä varta vasten näitä rappuja varten ja keksii näistä jotain muuta. Sitten jatketaankin taas tämän kasvimaaprojektin parissa ja tähän tuli aiemmin lisätty hiukan maanparannusainetta ja tuossa on jopa pari kesäkurpitsaa jo kasvamassa. Nyt sitten hiukan vielä multaa päälle ja sitten istuttelemaan. Tuossa on alapuolella vähän sontaa, niin nyt koitan sitten vähän sekoitella nämä keskenään nämä kaikki, mitä tähän on tullut levitettyä. Ja varmistan tässä nyt vielä samalla, ettei siihen jäänyt mitään juurakon kappaleita tai muuta semmoista roskaa, mikä nyt sitten haittaisi noita istutuksia. Nämä on nyt sitten jättikurpitsan taimia ja tuli käytyä ihan kaupasta ostamassa tommoset, että pääsee testaamaan, mitenkä ne nyt sitten menestyisi tässä korkeammalla paikalla. Niillä pitäisi ainakin olla riittävästi lääniä tässä kasvattaa tuota vartta ja sitten kun tää on tämmöistä vähän kuivempaa aluetta, niin ne varsinaiset kurpitsakka ei välttämättä sitten niin herkästi pääse mätänemään, jos on märkää kautta. Ja sitten se on toki ihan mukavaa, että tuosta ihan keittiön ikkunalta pääsee suoraan tarkkailemaan tätä, että miten ne tässä menestyy ja onko siinä sitten jotain elukoita ja sitten myös kastelutarvetta. Enpä tiedä, menikö ne vähän turhan lähekkäin toisiaan, mutta tämä on nyt kumminkin vaan tämmönen kokeiluyritys. Ja heti perään päätin siirtää tuota toista vähän reunempaan, etteivät sitten kasva ihan toisissaan kiinni.
tässä pääseekin mukavasti hyödyntämään sadevettä kastelussa, kun on tuo sadevesitynnyri ihan tuossa pari metrin päässä. Tänä vuonna on tullut nyt tosi paljon istutettua puuntaimia, tai siis oikeastaan siirrettyjä puunalkuja semmoisista huonoista paikoista vähän parempiin paikkoihin. Että tässä on muun muassa nyt yksi kataja. Ja tänne, mistä oli sitten pakko kaataa useampi kuusi niiden lahojen ja raitojen kaatamisen alta, niin tuli nyt sitten istutettua useampi kuusen alku ja yksi männen alkukin. Ja tähän piha-alueelle tuli pistettyä pari pihlajan alkua ihan siltä varalta, jos tuo iso pihlaja kuolee, niin on sitten uutta tulolla. Koska jotakuta varmaankin kiinnostaa, että missä vaiheessa tämän päärakennuksen lisäsiipi on, niin tänne tuli nyt tehtyä tämmöinen lattiataso. Eli tässä on nyt tämmöinen ihan levytys vaan, jonka päälle sai kasattua nämä rakennustelineet. Ja näiden varasta olisi nyt sitten tarkoitus lähteä jatkamaan tätä rakennetta ylöspäin. Ensi töiksihän tässä tarvii tietenkin purkaa nämä väliaikaiset kattorakenteet pois, mitkä tuli tehtyä silloin syksyä ja talvea vasten tähän. Ja sen perään lähteä sitten kovalla tohinalla rakentamaan yläpohjaa ja vesikattorakenteita. Kuitenkin nyt vielä ennen näiden töiden aloittamista tarvii hommata vähän lisää puutavaraa, kun sitä menee reilusti tuohon kattorakenteisiin. Ja sitten tarvii tehdä tähän myös se väliseinärunko sekä tuohon ulkoseinien pystyrunkoon tuo vaakakoolaus. Tämä projektihan on nyt vähän viivästynyt ja enimmäkseen siitä syystä, että tämä on nyt vähän haastava toteuttaa. Kun tähän lähelle on käytännössä täysin mahdotonta saada mitään nostinta, sitten taas ulkopuolisilla rakennustelineillä tarvitsisi olla ihan hirveästi korkeutta, että tuolla sitten yltäisi rakentamaan noita varsinaisia kattorakenteita. Joten tuo tuntuu nyt kaikkein turvallisimmalta ja parhaimmalta ratkaisuilta, että tuolta sisältä käsin telineiden varalta lähtee etenemään. Ja sitten kun oikein tuolla katolla on, niin voi jo laittaa itsensä valjailla ja turvaköydellä kiinni. Mitään sen kummempaa stressiä tästä ei nyt jaksa ottaa sen jälkeen, kun tuo vesikatto tuosta valmistuu, koska kaikkia noita muita vaiheita kyllä pystyy sitten tekemään jo verrattain helposti ja ihan koska vaan melkein niin säästä riippumatta. Nämä runkovaiheet tässä, kun on itsellä lähinnä semmoinen pakollinen paha ja etappi, joka täytyy vaan hoitaa pois alta, niin en jaksa alkaa niitä videokuvaamaan, kun se on riittävän työlästä ja haastavaa ihan muutenkin. Mutta sitten kun pääsee noihin mukavampiin hommiin, eli ulko-ovien kunnostukseen ja uusien ikkunoiden valmistukseen sekä sitten sisätöihin on ylipäänsä, niin niitä voisi kyllä sitten taas ihan videokuvata. Nyt täytyy muuten toivoa, että juhannuksen alla riittäisi vesisateita, jotta tämän risu- ja puukasan voisi tästä polttaa juhannuskokkona. Kun se nyt alkaa olemaan jo aika iso läjä, niin saisi sen pois tästä nurkista. Vaikka tämä kesä onkin aina lyhyt ja täynnä kaiken näköisiä projekteja, niin täytyy silti koittaa myös osata nauttia tästä ajasta, eikä pelkästään vaan painaa hommia. Mutta eiköhän siinä ollut sitten taas kaikki tältä erää, eli kiitos oikein paljon kun katsoit videon ja nähdäänpä seuraavalla kerralla.